Jablotron 100. Käyttäjäystävällinen turvajärjestelmä kiinteistösi ja omaisuutesi suojaksi. Uusin väylä- ja langaton tekniikka mahdollistavat joustavan ja tyylikkään asennuksen. Jablotron 100 järjestelmän hallinta on ainutlaatuisen helppoa. Käyttölaitteen ohjauspainikkeet noudattavat liikennevalojen selkeää logiikkaa. Valitse toimintoja, vahvista tunnisteella. Hallitse kaikkea muutamalla näppäimellä. Järjestelmä laajenee tarpeen mukaan. Järjestelmä tarjoaa laajan valikoiman tyylikkäitä ilmaisimia kiinteistösi suojaksi. Ovien ja ikkunoiden avausta, tärinää tai lasin rikkoutumista valvotaan monipuolisin ilmaisimin myös yöaikaan. Paloilmaisimet valvovat ja hälyttävät alkavasta palosta. Myös kaasu- ja häkävalvonta lisää kodin turvallisuutta. Kuuntelevat lasirikkoilmaisimet valvovat tehokkaasti huonetilan ikkunoita ja ovien laseja. PIR-liikeilmaisimet valvovat huonetiloja tarkasti. Liikeilmaisimen tehokkuutta voidaan parantaa valitsemalla ilmaisin, joka on lisäksi varustettu lasinrikkotunnistimella, valvontakameralla tai esimerkiksi mikroaaltotunnistimella. Kiinteistön tekniset ilmaisimet, kuten lämpötila- ja vesivuotoilmaisimet, valvovat kohdetta ympärivuorokautisesti. Jablotron JA100-keskusyksikkö on varustettuna GSM, GPRS ja LAN-hälytyksen siirrolla. Järjestelmään voit liittää 120 langatonta tai johdollista laitetta. 300 käyttäjää voi hallita 15 valvonta-alueeseen jaettua järjestelmää ja 32 laiteohjausta voit kytkeä osaksi taloautomaatiota. Jablotron on turvasertifioitu EN 50131-luokan 2 mukaisesti myös yrityskäyttöön. Pihan tehokas valvonta toteutetaan ulkokäyttöön tarkoitetuilla linja- ja liikeilmaisimilla. Ohjelmoitavilla laiteohjausmoduleilla voidaan hallita autotallin ovia, puutarhan kastelua ja monia muita talotekniikan sovelluksia. Uudenaikaiset tehokkaat sireenit ovat luontainen osa hälytysjärjestelmää. Hälytyksen siirto varmistaa kommunikoinnin käyttäjille ja vartiointiin sekä välittää kamerailmaisimen kuvat varmennettuun tallennuspaikkaan. Jablotron 100-järjestelmää voidaan hallita mistä tahansa. Valvonta, ohjelmointi ja laitteiston etähallinta on mahdollista suorittaa F-Link-ohjelmistolla tai MyJablotron web-omahallintapalvelun kautta. Paras hälytysjärjestelmä koostuu useasta tekijästä: korkealuokkaisista tuotteista, ammattiasennuksesta, valvonnasta ja nopeasta hälytyksen siirrosta. Tämä on Jablotronin täydellistä suojaa.